keski-ikäiset soittaa, niin se on ihan sama, miten keski-ikäiset puhuu normaalisti. Mä huomannut, että ne lopettaa puhelun aina samalla tavalla. Siellä on puhelussa silleen, juu, no katsotaan noita asioita sitten siinä syssymään. No niin, moi. Mä oon miettinyt, mistä toi kiire tulee. Se vaan sit, kun se puhelu lähestyy loppuun, te muistatte, mun elämä lähestyy loppuun. Sitten tulee varmaan joku hirveä kiire keksiä joku uusi harrastus, mennä keramiikkakurssille tai jotain. Sä oot Kaisa ollut siellä, sä oot ollut silleen, kuolema kolkuttelee, aika mennä kutomaan. Joo, se parantaa. Ei ne ole huonoja tapoja. Ne on huonoja tapoja, mitä Mä en ole ehkä tarpeeksi vanha. Sä et ole tarpeeksi vanha. Minkä ikäinen sä oot? Mä oon 43. Okei, kyllä sä oot tarpeeksi vanha. Mitä ne on sen suuntaan? Mä haluaisin tietää sitten jonkun. Nuoremmat miehet tietenkin. Mitä? Nuoremmat miehet. Nuoremmat miehet? Mulla menee materiaali uusiksi tänään. Mä voin valita nuoremmat miehet. Mietin kaksi. Niin, minkä takia menisi keramiikkakurssille voi valita nuoremmat miehet? Mä oon miettinyt ihan samaa! Joo, anteeksi, sori. Mun kädet tärisee vähän, mun valittaa niin paljon nyt.